pääsiäisen jälkeinen keskiviikko. Laulakaa Herralle uusi laulu, laula Herralle maa, laulakaa Herralle maan asukkaat. Laulakaa Herralle, ylistäkää hänen nimeään, kertokaa päivästä päivään ilosanomaa hänen avustaan. Julistakaa hänen kunniaansa, ilmoittakaa hänen ihmettekojaan kaikille kansoille. Suuri on Herra, ylistäkää häntä. Pelätkää häntä, hän on jumalista korkein. Eivät ole jumalia toisten kansojen jumalat, mutta Herra on taivaitten luoja. Hänen on loisto ja hänen on kunnia. Hänen pyhäkössään on voima ja kirkkaus. Kunnia Isälle ja Pojalle ja Pyhälle Hengelle, niin kuin oli alussa, nyt on ja aina, iänkaikkisesta iänkaikkiseen. Aamen. Pietari puhui kuuluvalla äänellä. Israelilaiset, kuulkaa, mitä teille sanon. Jeesus nasaretilainen oli Jumalan teitä varten valitsema mies. Sen Jumala osoitti niillä voimateoilla, merkeillä ja ihmeillä, joita Jeesus hänen lähettämänään teki teidän keskuudessanne, niin kuin tiedätte. Tämän Jeesuksen te surmasitte. Te panitte lakia tuntemattomat pakanat naulitsemaan hänet ristiin. Kun hänet oli annettu teidän käsiinne, niin kuin Jumala oli suunnitellut ja ennalta nähnyt. Mutta Jumala herätti hänet, päästi hänet kuoleman kidasta. Ei hän edes ollut mahdollista, että kuolema olisi voinut pitää häntä vallassaan, sillä Daavid sanoo hänestä. Minä näin alati edessäni Herran, hän pysyy oikealla puolellani, etten horjahtaisi. Siksi minun sydämeni iloitsee ja kieleni riemuitsee. Vieläpä ruumiini on lepäävä toivossa. Sillä sinä et hylkää sieluani tuonelaan, etkä salli pyhän palvelijasi ruumiin maatua. Sinä osoitat minulle elämäntien. Minä saan nähdä sinun kasvosi. Sinä täytät minut ilolla. Veljeni, kanta isästämme Daavidista, voi varmasti sanoa, että hän kuoli ja hänet haudattiin. Onhan hänen hautansa tänäkin päivänä meidän nähtävissämme. Mutta Daavid oli profeetta, ja Jumala oli valalla vannoen luvannut asettaa Daavidin valtaistuimelle hänen oman jälkeläisensä. Daavid tiesi tämän ja näki ennalta Kristuksen ylösnousemuksen. Sitä hän tarkoitti sanoessaan, ettei Herra hylkää häntä tuonelaan, eikä hänen ruumiinsa maadu. Tämän Jeesuksen on Jumala lähettänyt kuolleista. Me kaikki olemme sen todistajia. Me.